en jaksa kattoo sun naamaa. Mene säkin kotiis. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Painu helvettiin. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Twelve seconds later. Vitu mulkku. No terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä? Haista vittu! No niin, tuut sit niinku tänne tuulaa mun aikaa sulle, jos niinku rahaa, millä sä maksat tän korjauksen. Vitu mulkku. Sähän voisit vähän mennä tekeen duunia ja tuut sitten uudestaan, katsotaan paremmalla ajalla, että jos sulla olisi niinku massia maksaakin tästä jotain. Vitun dorka. Vittu.
en jaksa kattoo sun naamaa. Säkin kotiin. Painu helvetti. Ja sitten rahat iski. Onneksi nämä sua edes pimmänä maksettu, että ei tarvi verottaa ja näihin tulla koskemaan, perkele. Ota tuosta vähän karkkirahto. No, ei jaksa kattoo sun naamaa. Haista paska. Mene säkin kotiin. Vitun dorka. Haista vittu! No terve, terve! Vitu mulkku! Mikä oli pojalla mielessä? Haista vittu! Vitu mulkku. Painu vittuu, saatana. Mene säkin kotiis. Mene vittuu. Vitu mulkku. Mene säkin kotiis. Mene säkin kotiis. Katos päivä, no mitäpä laitetaan? Painu helvettiin. Haista poika ite. Vitu mulkku. Haista poika ite. Mene vittuu. Haista vittu! Thank you.
Ei silloin väliä. Jaha, tuletko sinäkin turtamaan sun pääs, että unohtuu hetkeksi mitenkään kaahea paikka? Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Mitä? Me laitetaanhan elämän risaaseksi. No niin, joo. Me vittuu. Vitu mulla. Painu vittuu, saatana! Mene vittuu! Thank you.
Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Un dork.